Morjes, morjes! Mun nimi on Teemu ja tämä kanava on tietysti Lonely Urbanex. Tämän kertaisella videolla te päästä meikäläisen mukana ihmettelemään tässä takana näkyvää tämä mahdottoman kokoista eteläpohjalaista talua. Ja kyseinen talohan on rakennettu joskus parista vuotta sitten maatilan päärakennukseksi. Eli siitä nyt voi äkkiä päätellä, että tuolla jossain saattaa olla jotain muita rakennuksia, mutta niitä me ei kuvata. Ja johtuu lähinnä siitä, että niihin ei pääse sisälle. Tai pääsisi sisälle, mutta mä en halua käyttää semmoista väkivaltaista ratkaisua, joten mulle riittää, kun tuo käydään ihmettelemässä. Siinäkin on ihan tarpeeksi. Mutta sen kummemmittä lätinöitä, niin lähdetään katsomaan. Noin ikkään saati lätinä pois vaivuosta ja päästään ihmettelemään tätä tupaa. Mennään tästä suorin tein tuonne päätyyn ja katsotaan täältä päädystä tätä tupaa ja sitten me katsotaan tuota toista päätyä ja sitten me mennään sisälle. Luonnon kivestä napuloitu kivijalka. Mistähän asti lie on kuskattu tänne? Ei tässä nyt ainakaan kovin lähellä näkynyt kallioita tai voi pitäisi jossain ollakin. Mutta mä en vaan sitä tiedä, kun en ole paikkakuntalaisia. Paris kerroksessa näyttäisi olevan huoneita ja täytyy nyt toivoa, että on kolmes. Toivotaan, että se kellari myös löytyisi. Sehän on se niin kuin kaikista tärkein. Mitähän tuolla olisi leveyttä? Lähelle 10 metriä. Pituutta varmaan parikymmentä metriä ainakin. Eli semmoinen 200 neliö olisi tuo lattia pinta-ala. Siinä on kunnon levyiset kulmalaurat. Paitsi että tuota mä nyt vähän ihmettelen tätä. Se on aikansa muotia tuo nuo lyhkäiset rännit tai nuo räystähät. Että voisikohan se johtua, että se näyttää sen takia niin lyhkäiseltä, kun se on tuolle laitettu umpeen vinottaasi. Sehän tietysti nyt äkkiä tekee sitä lyhyemmän näköä. Ja tuolla on sitten tuo tuommoinen, sanotaanko tuota nyt hyllyksi vai mikä tuo kulma nimi on, sillä on oma nimensä olemassa. Mutta on siinä on ollut oma työmaansa. Tässä nyt kun katsoo näitä ikkunanpieliä, nyt ei ole kovin paljon sillä ei nakereltu ja hienosteltu, mutta niin kuin tuoskin. Tuonne on tehty tuollainen oma niin kuin pylvään näköön. Olisiko se ollut ajettu semmoista pylvästä? Pylvään ulkomuotoa, mahdollisesti. Sittenhän täällä oli tosiaan tuo peltikatto oli laitettu jossain vaiheessa tähän päälle. Kyseisessä talossa on asuttu viimeksi vuonna 1984. Ja sen jälkeen tämä on ollut tyhjillään ja asumaton. Ja siihen on tietysti vähän luontokin päässyt sitä mukiloomaa ja näin poispäin. Että siinä on äkkiähän se luonto sille tekee kaikkia temppuja, kun ihmiset jää pois. Niin. Siinä oli toista päätyä. Mutta nämä on kyllä järeet nämä. Siinä on varmaan tullut tommonen paikka tehty. Jossain vaiheessa on katsoin joku hilipannua, kun tästä pihan läpi tuo aikoinaan on mennyt tie, niin onko sitä ajettu kärryillä vähän juovuksi se osuttu ja on lähtenyt palaa irti. Tuolla se on sitten korjattu. Se on se mun veikkaus. Mutta mennään tupaan niin, että heilahtaa. Siinä on postilaatikkokin tuossa kunnossa. Tuosta unohdin sanoa, kun höpätin kaikkia muuta, että kuten varmaan huomaatte, niin erittäin positiivinen homma on se, että vandaalit ei ole tänne löytänyt. Ja siihen on kyllä niin kuin selväkin syy, että miksei tänne ole sellaisia tullut. Sitä syytä ei sitten viitti vinkkinä antaa, että miksei ole tullut, mutta talon sijainti on sellainen, että säästyy aika hyvin.
Mä kuvasin teille oveen, mutta en sitä höpöttänyt mitään, niin etteköhän te nähnytkin sen aika hyvin. Tätä mä ymmärrän, miksi tää on väärinpäin. Miksi, vai onko se oikea päin? Avaan on oikea, avaimen reikä on oikea päin, mutta mä luulen, että se on väärinpäin. Kauheen kokoinen kivi, onkohan se tässä? Onkohan se kivi ollut tässä niin kuin alun perin, vai onko se tuotut? Vai onko se rakennettu niin, että tähän on päätetty tehdä ulko-ovi? Enpä tiedä. Siinä on lukko. Mutta täällä oli ovella heti vastas tämmönen vanha tuttu kultaliekki. Ja oh voi pojat, täällä oli toinenkin. Ja nyt täytyy sanoa, että nyt näyttää aika pitkälle sellaiselta tää homma, että täällä mennään nyt pitkän kaavan mukaan. Ja todellakin paljon tuloa varmaan jäämään niin, että mä en kerkiä tai en saa näytettyä, koska täällä on nyt niin paljon tavaraa. En tiedä, näittekö jo vilauksen tuosta. Siinä menee porta kokille. Kokille, ja nyt just rupesin miettimään, että eihän tää nyt mikään ruumislauta ole. Voisiko tällainen olla ruumislauta tässä heti oven pielessä? En osaa sanoa. En ole lautaekspertti. Hooverin palloimuri. Silloin imuroitu niin maan perusteellisesti joskus täälläkin. Siinä on monenlaista työkalua ja tuota mun piti nyt näyttää vielä kun muistaa. Eli ulko-ovessa on tommonen kaiverettu tommonen kuviointi. En tiedä kuinka se näkyy kameralle, mutta on pojat hieno. Tai semmonen hieno ja hieno, mutta viitseliäs semmonen yksityiskohta. Ja tässä on justiin sellainen paikka, johon nyt saisi menemään varmaan puoli tuntia aikaa tuohon komerohonkin. Mutta katsotaan sitä niinku päällisiin puoliin. Siellä on niinku sekalaista seurakuntaa. Smirnov vodkaa ja onko se jotain kahvia siellä oli ja mokkaa ja mokka Katriina. Sitten siellä on lyhtyjä ja merenkeittimien esi-isä. Jotain. Niin kaakaojauho. Ja sitten sitä löytyy puhelin. Onkohan se alun perin ollut tässä. Semmoinen oikein on se veivattava puhelin ja Ericssonin tekemä. Silityslautaa ja rautaa ja katsotaan nyt tuo lautan. Arabia siellä on. Arabia 66 ja tommosia kukkia ja ilmeisesti, no tosta mä en osaa sanoa mitä se on. Mut siinä oli Arabian lautasia. Ei ruveta jokasta kyllä nyt kääntelemään. Me ollaan vasta kuulkaapa eteisessä ja kymmenkunta, morjens. Komia ruskia nahkatakki täällä jemiksessä ja alla tämmönen vihriä takki, jossa sisävuori tai sisäturkissa. Taitaa olla oikein kaksin kappale. Sieltä löytyy lisää nahkatakkia ja lisää turkista. Kyllä se on pitänyt tuollaiset olla, kun ei siihen aikaan, kun täälläkin on asusteltu, niin on välttämättä ollut niitä autoja, joilla olisi päässyt lämpöisessä kulkemaan. Ja miksehän tietysti täällä nyt auto tainnut ollakin, kun tuossa kun katsoo, niin näkyy rekisterikilvet tuossa pöydällä. Pääskynen on kohdannut ikävän kohtalon. Ja siinä on taas monenlaista kappoa ja nappoa. Ja tuosta voisi
Tuostahan voisi hörpätä sitten, kun saatan kuvattua. Ottaa hörpyt tästä Norvei-kupista, ainakin sinä taisi lukia. Oikein. Siinä on joku kippo lähtenyt, joskus. Jonkun matkaa. Aika hiljankin. Aika hiljankin lähtenyt. Pieliksenkin tomaat, mikä tuossa on, kun katto tullut ala. Ei kun, mikä siinä on. Kyllä, nyt on semmoinen asia, että nyt ei pysty kaikkeen keskittymään. Se olikin näköjään tuollainen ratkaisu. Mä luulen, että on katto tullut alas. Tässä on varmaan pesukommuutti. Avataan sitä nyt. Rosvo! Siellä olisi vielä jäljelläkin. Nyt onkin tiukka paikka. Että onko se oikein avaamaton pulla? Se on avaamaton rosvopulla. No, siinä on päärynä limsa ja tuo päärynä on justiin kaikesta parasta. Haisee vähän noille mausteille, eli siellä on neilikkaa ja valkosipulia ja vaniliinisokeria, kanelia ja sitten jotakin lääkkehiä. Metamucil, mitähän se on, jos on jotain pulveria ja tomusokeria. Kumminpäin se meni näin päin kiinni. Mulla takana on lääkekaappi. Vanhan ajan tiskiallasta löytyy sieltä. Ja otetaan komeroa. Pikainen vilkas. Onko tuossa mannaryyniä tuossa? Voisi olla. Kahvikippoja täällä on kyllä monenlaista. Täytyy perua, että se oli Vaasan herkku kaurahiutaleita. Tuli noista kaurahiutaleista mieleen, että mä oon aina tykännyt noista Eloveenan kaurahiutaleista, mutta nykyään on jostain syystä, niin mä ajattelin, että mitenkö ne on niin huono laatuista. Ne ei ole ollenkaan niin kuin samanlaisia kuin ne ennen oli. Siellä on paljon kaikkea roskaa ja ääää seassa. Mä oon lopettanut niiden ostamisen lähinnä sen takia, kun laatu on heikko. Onko se niin, että niitä ei tehdä enää Suomessa, vaan tehdään johonkin ulkomailla? En osaa sanoa. Siinä olisi kellari. Käydään siellä sitten seuraavassa elämässä. Seuraavassa elämässä käydään siellä. Samoin kuin tuo pääskynenkin, niin se ei seuraavassa elämässä tule tänne, vaan se haluaa lentää tuolla vapaan. Monenlaista. Tätä mä tosiaan ihmettelin, mutta siinä oli rappuset. Rappuset yläkertaa. Voi voi. Naamanaulakkoja. Täällä on niin monenlaista juttua ihmeteltäväksi, että pitää vaan mennä hissukseen. Vanhat rekisterikilvet. Voisiko puhua, että nuo olisi jostakin 60-70-luvulta. Olisiko niin vanhat tai tuoreet? Siellä on toi kylvöhommis on tämä isäntä ja 1983. Siinä vähän se vähän tota niin semmoista vinkkiä, että mihin nää ollaan. Mennään tästä nyt eteenpäin eikä ihmetellä näitä kaikkia. Joo. Makuukammari. Vähän on, ennen kuin tuo kattoremontti on tuohon saatu tehtyä, niin vesi päässyt tekemään tuhojansa. Ja siinä on vähän, se aina sitten on tuollaiset operaatiot on kallihia toteuttaa. Lähinnä se korjaaminen. Komiat tuollaiset keltuaiset tapeetit. Siellä on tommonen ikävä takaisku tullut. Kenkäsivulla. Mainoslehtiä jaettu. Iät ja ajat. Siellä on lottokuponkia ja patteria ja
monenlaista lääkettä, hiiren loukkua ja uutta testamenttia. Siellä on sohova. Sohova odottamassa istujia. Ja siellä on sitten tietysti tämä pönttöuuninurkkaus ja joku komero. Isänpäivä. Isänpäivä juttuja, mitä on isälle ostettu. Nilikkasukat ja monenlaista. Mikähän mahtaa olla vuosiluku tossakin. Multitapseja ja virsikirjaa, trepsilsejä ynnä muuta. Katsotaan sitä kahvikuppia taas. Se oli ei mitään merkkiä. Piccolo makaroni. Ja ikuisesti kukkivia kukkia. No joku patitarjotin lautane. Katsotaan saanko mä sitä käännettyä, että se me halaki. Sekin on. Ei mitään kukaan sano mitään lajia. Tällainen kömmeli tässä ja me mennäänkin tästä aika lailla niinku niin, että heilahtaa tuonne yläkerran puolelle. Niin päästäänkö me sieltä sitten kiertämään tää ympäritte. Komiat siniset portaat. Ei kun ylös vaan. Aika jyrkät ja tekee tämmösen perskuleen kovan mutka. Näihin ei niinku sillä huono jalkaa, ne on kovin äkkiä kannattanut mennä. Siinä on tippunut joltakin penni, sitä on etitty. Mitenkä mä tuollaisenkin huomasin. Ja täällä oli tämmönen. Pikkuinen huone, jossa on monenlaasta. Pitääkö nyt ekaksi käydä tuo kymmeli kattomassa. Tuo on kyllä, pysäytetään tähän, niin tästähän saa tämmösen hienon näköisen. Se on niinku radio tuolla päällä. Lääkekaapin päällä. Käydään nyt eka kattomassa tämä sivukömmeli. Tuon ei parane mennä köpöttelemään, kun voi olla semmoinen nopea lähtö alas. Täällä on tämmöistä varastoutua tavaraa. Hyvää ollut aikanaan varma. Sinappia vähän tämmöinen isompia. Jotain Nokia-juttu. Onko tuo se Mattomikko? Mattomikko. Mikko Matto. Helkaman radio. Helkaman rekatta. Helkaman rekatta. Ja taidetta. Ja katsotaan mitä tää. Täällä ei ole kuin Navolanin perusvoidetta. Siinä on jotakin, en tiedä mitä siinä on. Tuo laatikko. Tuo laatikko. Ja sitten tuossa on tuo bränneri, tai niin mä sen väitä. Eli sillä on kahvinpapuja. Kahvinpapuja kehitetty, ruskistettu. Polkupyörä ketjuihin tommonen paketti. Polkupyörästä on ollut ketjuremontti edessä. Sitten on näitä miljoona lootia. Niitä me nyt kuvataan tällä lailla. En lähde rämpyttämään, kun ottaen huomioon, että mä en ole edes puolesvälistä alua. Ja tässäkin nyt taitaa mennä aikaa. Mikä nuo pihirit tuolla? Ei ole sokeripihdit, on tuommoiset vähän pienemmät.
monenlaista kynttelikkyä ja, tai kynttilän jalkaa. Ja kultamunaa ja tuossa on tonkka. Vai oliko tämä se hinkki? Tonkka ja hinkki on mun mielestä sama. Piste. Piste, pimpeli, pom. Vesta sille. Vesta pasa seerare sille. Martti Lutteri. Sokosta ynnä muuta siinä kaapissa. Lehtiä paljon. Ja sitten on syöty, eka on luettu lehtiä, sitten on syöty tuommoista rosan suklaata. Hiusten leikkauskone. Mullakin on kokemusta, kun tällaisella on pikkuteemulta leikattu hiuksia, ja se oli aivan järkyttävää. Se oli justiin niin kuin olisi tukistettu oikein kunnolla. Mustia paikkaustarpeita. Siinä oli ajokokelaa opas. 200 markkaa vuodelta 61. Eli autokoulu. Yllättävän paksu nippu. Siis ei mikään pieni lirpaatkes. Kattokaa, miten tää porras kääntyy. Mitenkä se on tolleen saatu kääntymään? No se on vaan rakennettu. Se, siinä on Teemu sulle selitys, mutta on mielenkiintoinen mutka. Ja näin etuperi kun menee, niin tosiaan näkee, mihinkä kaatuu ja tippuu. Se tuli tosta tippumisesta ja kaatumisesta mieleen, että se on kyllä näissä paikoissa semmonen paha riski tai hyvä mahdollisuus kohdata sellainen kohtalo. Elikkä sittenhän siinä olisi tullut se seuraava elämä eteen, olisi saanut mennä tuonne kellariin. Nyt mennään ohitte. Sulaketaulu. Sähkömittari 0 sulaketta. Sitten mentään, mikä? Meinasin mennä tuosta, mutta siitä on seinä edes. Mutta se, että täällä on nyt valitettavasti käynyt tämmönen exodus, eli lähinnä on niinku tuo saanut vettä vähän liikaa ja sitten on notkahtanut tuolla lailla. Siellä olisi ollut tosi kiva kellari varma. Ja miksei siellä varmaan sellainen on vieläkin. Niin, ihan niin kuin joku kävelisi täällä, kuuluu semmosia ääniä. Ei nyt tarvitsisi kuulua mitään kävelyääniä tää. Mietti, että hetken päästä tämä tulee kävelleen vastaan ja huutaa, että Teemu, ota syliin. Huhhuh. Mutta tällainen tehdä tämmönen yleisilme. Yleisilme ja sitten pyörähdetään tuolla. Tossa huoneessa on semmonen juttu, että siinä on aikoinansa asunut venäläisten komentaja. Eli puhutaan sitä 1800-luvun loppupuolta ja 1900-luvun alkupuolta aina siihen asti, kun alkoi ne rähinät. Niin siellä on asunut venäläisten komentaja ja tuossa naapurissa on asunut sitten sotaväki, eli nämä normaalit miehistömiehet. Tuossa, että siinä on ihan mun mielestä massiivisen kokoinen tuo hirsi tuolla katos, molemmin puoli. Se on kestänyt kävellä, jos joku on sinne halunnut mennä. Mutta mennään nyt ekaksi tänne komentajan huoneeseen. Siinä on maapallo ja pihdit. Se on ollut sillä, nämä pihdit on ollut sillä komentajalla käytössä, että kun on sotamiehet häjyyllyt, niin tuolla on väännetty, pistetty nenän väliin ja puserettu ja väännetty, niin se häjyyly on loppunut kuin seinä. Ainakin minä lopettaa sen siinä vaiheessa. Tämäkin on vähän sellainen paikka, että täällä kun olisi ne täältä kun joku osaisi puhua nämä seinät ja kertoa, että mitä kaikkia täällä on
tapahtunut ja mitä ne on kuullut, niin olisi hyvin mielenkiintoista. Sieltä löytyy sulaketoulu. Justin tässä samalla katsoa, että tässä aika lailla näyttää, että täällä on kattolampuja vähän joka paikassa ja pistorasioita hyvin vähän, että onko täällä edes ollut muuta kuin valot. Valokki on ollut aika varmaan semmoinen mukava juttu. Samalla katsotaan tapettia ja on varmaan jotakin postikorttia, en tiedä mitä nämä on. 10 astetta lämpöisen puolella. Joo, koululaispöytä ja siellä on hyllypaperia ja leijonaa pastille. Ja kaikenlaista muuta tarpeellista. Onni olla onnellinen. Meillä on säästöpos. Tyhjä! Eikä mitään maininta, että minkä pankki. Puhdistettua väkiviinaa. Tästä kun on hörpy, oikein pitkä hörpy ottanut, niin se on ollut kanttu vei viimeisen päälle. Varmaan lopullisesti. Lopullisesti ollut kanttu vei, mutta on tuo hieno tuo. Tästä kun katsoo, niin voitaisko sanoa, että tuossa on niinku tehosteseinä. Tehosteseinä tuo. En yhtään kiinnittänyt, tuli nuo komian näköinen tuo seinä, kun mä ihmettelin kaikkea muuta. Siinä on hyvää päivää ja kirvesvartta. Niks naks sorme poikki tuolla. Siellä on heppaparka nuri ja Iittalan toi, mikähän tämä on? Täällä on varmaan joku hieno nimi. Arkipelako Iittala. Pankki. Niin on säästöpossu. Hieno säästöpossu. Ja tuossa on itse asiassa, katsotaan tuota Saloran Hifisterion käyttöohjeet. Tää taitaa olla sikaaria. Sikaaria siinä ja korvaläpyttimiä. Katsotaan nyt, mitä kirjallisuuttakin. Tää näyttää vähän tuhmalta kirjalta. Kaunis impeeri. Voi pojat, niin tuo on ollut paljon kovempi sana kuin Anttilan kuvasto aikoina. Sitten mennään seuraavaan huoneeseen. Justin kun mä tuossa sitä höpötin, että täällä ei pistorasioita näy, niin tuossa ikkunaversi itse asiassa on. Ja siinä näyttäisi oleva vatupassi mäkeläinen. Eteenpäin sanoi Teemu lattialla ja tippui kellariin. Keinu tuolia, komiaa sohovaa. Täällä ei oikein mitään muuta ollut kuin tuo komia sohova ja hirret näkyvissä. Ja pönttis. Pönttiksestä on maali vähän päässyt rapisemaan. Ja vähän on noin tapetikin tipahtanut. Siinä on hieno sohova. Täytyy sanoa, että tämäkin on niin positiivinen homma tässä, että kun tämä kaikki lasit on ehjänä. Harvoin pääsee tällaista näkemään. Ja siellä on tosiaan takka. Eteläpohjalaas takka, tuommoinen avoversio, ja mä oikein tiedän, että mistähän mä sinne pääsisin niinku luima-asemaan. Ei mitään tietoa. Pitää mennä tuosta astiakaapin ohitte, mutta pitää katsoa täältäkin.
niin tuolla näkyy Högforsin tuollainen pikkuinen hella. Käydään katsomassa sitä oikein läheltä. Se on yksi erikohratkaisu mun mielestä. Mennään niin kuin varovasti. Äläkä. Mä luulen, että siellä on toinen silmä auennut. Kylläkään se jossain vaiheessa tuosta tuloa mulle sanomata terve. Siinä vaiheessa tulee voin sanoa, että tulee pissat housuihin ja kaikkea muutakin. Ja mä kiljun niin kuin naiset ja kiljun se herrasväki. Mikä saa? Täällä oli tämmönen salahuone. Mitä ihmettä? Jaha, mä paljastin tämmösen salahuone. Täältäkin löytyi lääkekaappia ja tuommoinen verho. Eli onko tämä semmoinen ruoka, kuiva ruoka komero? Vähän. Voispi olla. Kyllä, se on monenlaista hyllypaperia. Aspiriinia löytyy siitä ja monotesti, eli sillä on saanut, siinä on saanut testata kuinka monotte toimii, hiihtomonot. Virun valkea. Ei nyt aivan uusinta uutta virun valkeeta ole. Mutta tästä on joskus mennyt näköjään ovet tuonne äskeiseen tilaan, mihin nää käytiin. Nyt ne on niinku ummessa. Siinä on toi takan pellisysteemien aukaisu ja kiinnityssysteemiä. Ja täällä on loukko. Siellä on Anttilan kuvasto vuodelta 72. Ei ruveta sitä nyt lukemaan. Sinne on menty lämmittelemään, kun on oikeinkin kylmä ja märkä olot. Ai että. Mun jalat valo. Takas on pistorasia ja siellä on ollut tommoset. Eli ei välttämättä muutamia vuosia ole ollut valkiaa tästä takas. Pieni potta siellä ja sit on koukut lähtenyt, eli patakoukut. Lettu pannu, pattu lennu. Hyvä vitsi tee. Mikäs tämä on? Tämä on joku eläimiin liittyvä juttu. Enkä testaa sitten kuvauksen jälkeen. Siellä on näitä partakoneen teriä. Monenlaista mallia. Ja vanhammallinen pannualuinen ja kärpäne hyppäs pää. Sitten mennään tästä takaisin päin ja tehdään tämmönen kierros ja mennään sittenkin tuonne, kun tuollahan me ei käyty. Ja on iso tupaki, ei sitä voi sanoa. Mutta nyt täytyy keskittyä tähän kävelyyn, ettei tipu. Joulukuu 84. Eli siellä se on viimeisiä kertoja tässä asusteltu. Värikyniä ilmeisesti. Vahva veikkaus värikynälle. Termospulloa ja ulkoisesti on siitä nautittu jotakin. Tensoplast Roctor Set, eli lääkärin setti. Mikä tämä on? Mikä tässä on ollut? En osaa sanoa. Kertokaa, mikä lääkärisetti tuossa on ollut. Siellä on tuommoinen surkian näköinen kärpäinen. Laatikot nyt on aika lailla tyhjänä, enkä mä niitä avaakaan, mutta avataan tää kaappi tästä. Ja kumarretaan näin. Siellä on monenlaista nappoa ja kippoa ja pimpeli-pompeli juttu. Yksi ainut radio vasta tullut vastaan. Ei sitä elektroniikkaa niin mahdottomasti täällä ole. Ompelulaatikko, siellä on nappia ja kaikki. Räppänä kiinni äkkiä ja
ennen kuin se kaatuu tuosta. Kiinni vaan. Noin. Mulla menee kärpänen tuolla niskassa itse asiassa. Voi ällätys. Viheriäinen ovi ollut joskus, ei viheliäinen. Katsotaan tästä suunnasta taas. Näin ikään. Tämä rupias olemaan tää alakerta niinku kierrettynä, niin ruvetaan suunnistamaan kohti tota komeroa, eli astiakaappia. Astiakaappia ja katsotaan tästä, siellä on kuivauskaappi. Vilkastaan tännekin. Astiat on kuivauskaapista viety pois. Täällä on toiset, näitä parturivälineitä on paljon. Niitä on kyllä paljon, ne on ne kolmannet vai neljännet. Pellavan siementä. Minkä maan kolikko? Se voisi olla Venäjän maa. En tiedä näkyykö. Dinaari, yksi dinaari, paikallista valuuttaa. Siinä on vähän monenlaista suksivoidetta. Suksivoitehia ja sitten tuossa on pistetty sukset kuntoon. Sitten onhan se kannattanut laittaa, kun on niinku palkintolusikkojakin tullut. Isot läjät tullut palkintoja, niin ei ole turhaa ollut panostaminen tuohon suksien voiteluun. Nyt mulla on tästä niinku aika lailla pitkälle valmista tämän huoneen osalta ja pysy sinä siellä. Tosta niinku itse asiassa. Siinä on jousipyssy. Ja tuota en muista sanoonko, niin tuossa on tuo ompeluvehkeitä. Sitten me mennään tuon. Ja siellä on varmaan samankokoinen homma odottamassa kuin täällä alhaalla. Niin kierreltävää ja kaadeltavaa riittää. Kaikenlaista lamppua ja härpäkettä. Täällä on niinku, nyt jo voin sanoa, että täällä on paljon kaikkea, kun mä tästä vilkasin. Loppuu tämmönen kaikkien nyysääminen. Konjakkia, hyi. Sitten on joku rasvatippanokkapullo ja siellä on joku virranjakaaja. Niin. Onhan täällä kaikenlaista. Taulun kehykset. Jotain. En osaa sanoa, mitä tuollaiset on. Tuo on varmaan kärrynpyörän se keskiosa. Ja onneksi huomasin. Nurkas on korona tai tuossa ikkunahavasta. Ei millään halua sitä taas saada, ne pitää pysyä kaukana. Siinä on mankeli. Ei aivan uusinta uutta mallia, mutta mitä ilmeisemmin toimiva. Toimiva kampes vielä tänä päivänäkin. Virsi kirjaa ja mokka likööri karkkeja ja suklaata. Monenlaista. Monenlaista juttua. Mennään eteenpäin, sano Teemu Kokilla. Ja tippui kellari. Enkä mä tuota jo sanon. Hyppynaru on kyllä ollut aika lailla semmoinen suosittu leikkikalu joskus aikoinansa. Sitä mä en tiedä, onko se voinut tehdä ihan mistä vaan narusta, vaan onko se ollut tärkeää, että se on ollut oikeanlaan. Äkkiä luulisi, että se ei ole kelevannut ihan mikä sattuu. Mennään tästä eteenpäin. Täällä on mato paikallansa ja
nämä odottelemassa tuos, eli vaatteet. Siinä on piippua. Piippua ja kassia ynnä muuta. Ja on se joskus voinut vähän lämmitäkin näköjään. Ainakin näyttää sitä, että on vähän päässyt mustumaan. Eteenpäin ja... Oi saakeli. Se on siellä. Tämä on oikein tämmönen... Mä luulen, että toi on se äskeinen, mutta ei se ollutkaan vielä tänne tullut, eikä se jossain vaiheessa tuu. Kukkatelinettä ja hetekka siellä alla. Tuossa on itse asiassa se ovi, joka meni sinne toiselle puolelle. Pärs katto alun perin, jos ei sitä muistanut sanoa. Eli onko ollut pärekatto ja sitten ollut joku tiilikatto tai huopakatto ja sitten on paikattu tuolla peltikatolla. Massiivisen näköisiä puita tai lattialankkuja. Siinä on itse asiassa taas hetekka ja siinä on tuollainen tuplahetekka. Lisää piippua. Kuivan näköistä tämä nyt muuten on, mutta se on vaan valitettavasti jostain vähän päässyt tota niin, lorahtamaan sitä vettä, niin näin sinä käy. Mihinkäs tollanen? Mun pitää nyt katsoa, että mihin mä astun. Mä kokeilen astua tähän. Tuntuu kovalta, niin voi astua. Mikäs tämä laite on? Onko tämä nimenomaan, että tällä on näitä tämmösiä koivuhommia väännetty vai? Vai mikä se on? Kertokaa Teemu. Teemu ei tiedä. Siinä on tommonen vähän isompi. Isompi tuo kampa. Tuolla on joku pikkuväen nurkkaus ihan selvästi. Siellä voisi olla, siellä on pieni tommonen. Uskallankohan mä sinne mennä, kun tuossa on tuolla. Niin jos mä astun tämä, siinä on vanha radio itse asiassa, aika vanhakin. En tiedä, kuinka vanha radio on kyseessä. Joku, joka sen radioiden päälle ymmärtää, niin pystyy heti sanomaan, että mikä tuossa on kyseessä. Mutta nyt pitää kokeilla ottaa varovainen askel. Noin. Toinen tänne. Ja nyt me päästään tänne. Tänne katsomaan. Vanilja Eskimo. Kyllä mun pitää mennä tänne kokonaan, vaikka tänne pieni luukku onkin, mutta... Voi että. Kyllä täällä on joku öitänsä viettänyt. Pikkutyttö tai vähän isompi tyttö. Julisteitakin löytyy. Leijonaa, viskiä ja kaikkea muuta myrkyllistä. Seinä vaates. Kyllä kun tää on oikein niinku sisustettu. 1981 on kalenteri siinä. Mitä nämä? Ne on tulitikkuaskeja. Tulitikkuaskeja eri hotelleista sun muualta. Ja mistä ikinä näitä sitten on ollut. Ei tiedä nykyään enää olla. Harvemmissa hotelleissa on enää. Viking Line. Siihen on itse asiassa, siihen on jotakin kirjoitettu. Eli tuossa näkyy teksti, mutta ei mitään saa selvää. Pitää ottaa tuosta vähän taaksepäin. En mä tiedä saako sitä. Ja samoin tuon. Jotakin siihen on kirjoitettu. Hilipas taas täältä pois ja nyt näin. Ja näin. Ja mennään katsomaan tuonne tuota punaista kenkää. Siinä oli itse asiassa vaan pelkät kuoret jäljellä.
Huh. Tämä jatkuu ja jatkuu. Jatkuu ja jatkuu. Siinä on tuolia ja perhosparka on pulassa. Täällä ei ole kyllä aikaa vietetty. Tänne on tuotu kaiken maailman lääkepulloja ynnä muita pulloja vaikka kuinka. Mitä nuo tuolla seinällä? Mitä ne on, hevosvehkeitä jotain? Ja siinä on toi ritsa. Ja karstat, ei kun marstat karstat löytyy sieltä. Kyllä, siellä on pyssykin itse asiassa. Tuossa tuollainen puinen. Puinen pyssy ja monenlaista tavaraa. Ja jos en mä tänne menen, niin mulle sanotaan sitä rumasti. Mutta kun täällä on niinku, ei haluaisi tulla lattiasta läpi. Mä kuvaan näitä vaan lähempää. Pidän kiinni. Lujasti seinästä. Saapas varasto. Ja pyöriä. Siinä oikein lentäjällaset. Onko ne moottoripyöräkuskilaset? Oli lankarullia noilla seinällä, mitä mä ihmettelin. Siitä löytyy kehyksiä ja lehmän sarvi. Ja vanhoja lukkoja. Vanhoja lukkoja, mutta onneksi ei ole näkyvissä mitään ukkoja. Oi että. No vaikka tästä no mehiläisjuttuihin voisi liittyä. Tuolta kuuluu sellaista kurrutusta, että onko täällä joku puluparvi. Hulluja puluja, ne on pian Teemun kimpus. Maton kuteita yllättäen. Monenlaista. Krr, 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 kuuluu siellä. Nyt on aika lähteä menemään. Sisu sylitol. Ja pienet tytön kengät. Että niinku tässä äkkiä voi päätellä, että täällä on niinku lapsiakin pyörinyt. Vaikka kuin. Monenlaista juttu. Onko tuo se pormestari tuoli? Säilytettävä kuivassa ja viileässä. Monenlaista. Tuolla on tuommoisia kennoja itse asiassa. Ja varmaan nuo kehikokki. Liittyisikö nekin sitten tähän ampiaisjuttuihin? Tai mehiläisiin? Pikkutytön vaunu, kuule, on ollut mahtava lahja tai mikä ikinä ollutkaan aikoinansa, kun tuolla sen saan. Kun en mä nyt niin kuin usko, että ihan kaikille on nukevaunuja hommattu. Expresseni ja siinä ruottinkielisiä lehtiä. Ja undulaatihäkki. Pitää laittaa ne pimiät pulut tuonne häkkiin. Tämä jatkuu. Meinasin, että tästä pääsee jo. Pitää loppulätinöitä, mutta ei se. Mitenköhän nää toimiikö nää? Kokeillaan sitä. Nati. Siellä on toi päästä vedettävä vai sivusta vedettävä. Tästäkin nyt kun pyörä... Oi samperi kun saatiin sen. Tästä kun tosiaan pyöräyttää, niin on täällä sitä ihmeteltävää. Eihän sitä millään. Nyt jää kyllä suoranattuna aika paljon kattomatta. Katsotaan vaan näin ylimalkaisesti. Mikä näitä...
Täällä on aika paljon näitä orsia, onko niissä ollut sitten vaan vaatteita roikkumassa. Vaattehia roikkumassa. Ei muuta kuin alas, niin että heilahtaa tai toivottavasti ei kovin ala. Siinä on. Nykyaikana kun ne tekee niistä lavuosta noita kaikkia puutarhakalusteita, niin on sitä näköjään ennenkin osattu. Siinä on pari tuommoista laatikkoa käytetty päädyyksi ja sitten on tehty tuommoinen penkki. Siinä on ollut näppärä suoristus. En tiedä mitä siinä lukee, mutta herätyskellon sisukset on tossa ja siinä. Mä en tiedä, mikä toi malja on. Siinä on tommonen joku kuvio. Onko joku suojeluskunnan palakinto itse asiassa? Pitääkö mun sitä nyt katsoa, kun siitäkin tulee sanomista. Tämä on joku palakinto pysty. Ja Vie Master. Ei ole kiekkoa, mutta miltähän, no 70 lukua aika pitkälle. Arabiaa taitaa olla. Sellainen kärsinyt versio. Älä nyt tipu sieltä, herranjestas. Pysy siinä. Monenlaista. Monenlaista. Siellä on tauluja. Siinä on varmaan viljelyshommat alkanut. Sitä ajatellen vähän toivottu kasvunvaraa. Sitä mietit, onko täällä minä näin vuosilukua. Ei kun näkypäs tuolla. Mitäs mä teille valehtelin tämän vuodeksi? Itse asiassa oli tuolla. Katsotaan sitä hetken päästä. Morris Mini. Leikkiauto osa. Ja tuossa on kantele, niin mä voisin vaikka soitella, että vakaa vanha Teemu Mäkeläinen. Tietäjä ei niinkään minkään asia. Pahvilaatikkoja ja siellä on puhelimen osaa. Tip-toppia ja kaikenlaista. Ei viitti tonne mennä, kun se oli se katto-ongelma tuolla. Niin mä en halua mennä alakertaan tästä vauhdilla. Helmitaulua ja kaikenlaista. Tendin kesäpyykkiä. Ei näy keskisen pusseja itse asiassa. Himmel, eli himmeli. Ja sähkötaulu. Tuossa niinku näyttäisi, että tämä on joku jatko-osa itse asiassa. Tämä pää on tehty jatkona. Olisiko näin? On niinku erinäköistä hirttäkin. Täysin erinäköistä. Ja tuolla vuosiluku. Vuosiluku, eli aika lailla tasan 200 vuotta. 200 vuotta sitten tuota on joku nakertanut. Se on se maailma ollut silloin pikkuisen erilaisempi, mitä se nykyaikana on. Mutta se aikuiset ihmiset ei ole tainnut tietää tästä tulevaisuudesta mitään. Niin kuin ei mekään tiedetä, että mitä tulevaisuudessa. Osataan vaan niin kuin ajatella, että mitä tulevaisuudessa voisi olla. Niin kuin ihminen on iät ja ajat sitä tehnyt, että no, miettinyt sitä, millaista on tulevaisuudessa. Kun, eikö ne johonain vaiheessa ajatellut, että autot lentäisi 2000-luvulla, mutta
Taitaa aika harvas olla ne lentävät autot vielä tällä hetkellä. Tuttuun tyyliin mennä etuperin, ei takaperin, jalat edellä. Sitten jos olisi tippunut, niin tuossa olisi ollut lauta valmiina, jolla Teemu olisi sitten kannettu täältä pohjois. Kun 100 vuoden päästä joku olisi löytänyt. Kyllä, sanoi Teemu täti. Ja käännetään puhelinta. Käkättimme. Kylli sano, ei kun hetkinen sano Putkinen. Ja päräytti puhelimen ovesta pihalle. Ja tämmönen paikka tällä kertaa. Hyvin hieno ja paljon kaikenlaista tavaraa. Mutta ei kai sinä sen kummempaa lätinä, että mä jatkan kohti seuraavaa paikkaa ja katsotaan miltä se näyttää ja saadaanko sitä videota ensi viikoksi. Sen kummemmin tai lätinöitä. Morjens. Halipa tsuippa. Älä Teemu kävele toisten kukkapenkkiin.